Moi! Mä oon Veera. Mun yrityksen nimi on Veeran Vire. Mun palveluihin kuuluu ohjelma- ja auttamispalvelut. Ohjelmapalveluihin kuuluu esimerkiksi juontokeikat, auttamispalveluihin puolestaan kuuluu siivoukset. Mä rohkaistuin 4H-yrittämisessä sen jälkeen, kun mä pääsin puhumaan mun vahvuuksista muille. Ja sen jälkeen mä pystyn myös hoksata ne, jotta mä pääsen tekemään mun vahvuuksien myötä tätä, mitä mä teen juuri nyt. Tänä kesänä mä olin tosiaan kesätöissä. Pääsin kuitenkin tekemään muutaman yrityskeikan, joista mieleenpainuvin on kastetilaisuus. Hetki oli mieleenpainuva, koska sain olla töissä apukätenä heille merkityksellisenä päivänä. Tavoitteenani olisi saada työkeikkoja opintojen ohelle, minkä lisäksi toivoisin työllistäväni itseni yrittäjänä ensi kesänä. Haluaisin laajentaa palvelualuettani. Se tulee mahdollistumaan sen jälkeen, kun tulen saamaan ajokortin. Tavoitteenani on myös hankkia omia siivoustarvikkeita, joilla pystyn tekemään töitä. Kiitos kun katsoit. Käy seuraamassa mua vielä Instagramissa @veeranvire4h. Heippa!